Joo. Nyt tehdään arvostelu tästä Latte Original kahvista. Joo. Joo. Nyt tehdään arvostelu tästä Latte Original maitokahvijuomasta. Sitten pitää vähän ravistaa ennen kuin avataan. Vaikea avaa yhdelläkään. Te uskokkaa. Noin. Maistetaan. Ihan hyvä. Tää on aika vähän semmonen kahvimainen maku. Se on hyvä. Annan tälle arvosana 5/5. Joo. Siinä on vähän cheekkiä. Laitetaan hetkeksi pois. Mulla on tässä vähän surullisempia uutisia. Näes. Nyt mä sain tänään aamulla bannit Runescapesta. Bottasin ja sain bannit. Punaiselle meni toi mittari. Sitten tuli bannit. Ei sille voi mitään. Näin kävi. Sinne meni 127 levelukko. Mut joo. Ei voi mitään. Tosiaan, että kukaan ei ole vielä käynyt subscribeet täällä mun tilille. Voisit olla ensimmäinen subscribaaja. Runevideoita ei nyt tuu, kun mä sain bannit. Mutta arvosteluvideoita voisi tulla sitäkin enemmän. Tässä on jo muutama video. Mut joo, näihin kuviin, näihin tunnelmiin ja muistakaa käydä subscribeemässä ja likeemässä. Noin.